Okei, näillä on kyllä aika mielenkiintoisia mainoksia, pakko sanoa. Mut tää on varmaan mun kerros. Okei, täältä eka päivä, sua jännittää. Paita housuun ja sit vaan menoks. Hyvä. Okei, onkohan me sittenkään oikeassa käytävässä, koska tää paikka näyttää siltä, että tää on jossain remontissa. Eihän täällä edes oo ketään. Haloo? Onks täällä kukaan? Mä tulin tänne töihin! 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 Kop kop! Haloo? Onks täällä ketään? Missä kaikki on? Miksi aloittaa tänään? Siis eihän täällä oo ketään. En mä nähnyt ketään, kun mä tulin tänne. Mikä tää? Hui saatana! Maksumuistutus! Siis milloin viimeksi täällä on ollut joku? Näeks mä ihan omiani vai meneekö toi kello ihan väärään aikaan? Mä oon jossain TV-pränkki-ohjelmassa. Mä lähden nyt kotiin. Koska totta puhuen mulla on parempaakin Menikö mä väärään suuntaan? Kyllä mä käännyin viime kerralla vasemmalle, nyt mä menin oikein. Kiva. Mä oon siis selvästi jumissa jossain TV-ohjelmassa, missä mulla on syötetty LSD:tä, koska mä lähden pois täällä. Mä menen tonne noin, mä tuun tuolta ulos. Mitä vittua tapahtuu? Mä en tiedä, mut niinku... Okei, no niin, katsotaan onks tää vanha läjä yhdistettynä nettiin. En oo varma. Tää näyttää kyllä, että täällä on pelkästään Steamia asennettuna. Saman tien Steamin nähtyään Deatalle iski valtava halu pelata Stanley Parablea. Eikä mä tiedä, en mä sinänsä halua pelata täältä mitä. Täällä on vaan Stanley Parablea asennettuna ja sekin on niinku ihan sika vanha peli jo. Tämä Stanley Parablea on jatko-osa. Ai se on jatko-osa? Okei, eli varmaan kaikille. Meikäläisen nimi on taas jälleen kerran Deata. Ja musta tuntuu, että te olitte te, jotka puhuitte mun korvaan koko ajan, etteikö te ollutkin te. Ei mulla kato mitään mielenterveysongelmia, se olette vaan te koko tän ajan. Tänään meidän olisi tarkoitus pelata peliä, jonka nimi on tosiaankin Stanley Parablea. Venää Deata, eikö toi peli ole tullut joskus 10 vuotta sitten? Niin itse asiassa varmaan melkein, se tuli 2014 alun perin. Mut to be honest, kun mä kuulin, että Stanley Parablea julkaistaan uudestaan, niin mäkin olin ihan sen vaikutuksen alasena, että se on vaan uudelleen julkaisu, joka ei sinänsä sisällä mitään uutta. Apparently mä olin täysin väärässä, sillä nimittäin Stanley Parablea Ultra Deluxe on kokonaan uusi peli. Mä en tiedä, onks tää paskaa markkinointia vai nerokasta markkinointia, mut perustuen siihen, että mä en oikeesti edes tajunnut, että tää on uusi peli, niin mä en sanoisi, että se markkinointi on varmaan kauhean hyvää. Ja mä en tiedä, että hiffasko jengi, että missä mästäs mä oikein kuvaan tätä videota. Mut jos jengi ei hiffannut, niin sit mä en ehkä oo niin lahjakas artisti kuin mitä mä kelasin. Ai niin, ja yksi juttu mun on pakko mainita. Stanley Parablen kehittäjille, haistakaa siinä alkuperäisessä Stanley Parablea-pelissä on achievementti, että älä avaa sitä peliä 5 vuoteen. No, mä en oo avannut sitä peliä 5 vuoteen. Mä oon 5 vuotta käyttänyt siihen aikaa, että mä en ole käyttänyt Stanley Parableen aikaa. Ja mä en oo saanut sitä achievementtia. Mut okei, oot sä pelannut Stanley Parablea ennen? Kyllä. Please enter the current time. Näkeeks kukaan teistä mitä tossa kellossa lukee? Eikö mä näe? Mikä aika mä syötän tonne, kun tossa on 3 kelloa, mistä kaikissa on eri aika? Kello on 26 yli 2. Okei. Miksi mä piti syöttää tää aika tähän? Mut kattokaa nyt, hei! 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 Eikö se oo jotenkin tutun näkönen? Eikö se oo jotenkin tutun näkönen? Mä legit yritin päästä niin lähelle tätä kuin mahdollista. Begin the game. The end is never, the end is never, the end is never, the end is loading. This is the story of a man named Stanley. No shit. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor. Tää on basically mitä mä teen mun työkseni. Telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. Paitsi ilman tätä osaa. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in. As
as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. Olisinpä mä oikeasti Stanley. Saat vaan tiedät sun paikkasi ja saat tyytyväinen siihen. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. Tää on muuten mielenkiintoista, koska mä en muista tästä tarinasta enää mitään. When he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say Stanley on samassa tilanteessa kuin mä. Ei oo ketään paikalla. All his years at the company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Mut kattokaa nyt. Mä tiedän, että ketään ei kiinnosta nämä yksityiskohdat, mutta mä oon nyt nähnyt näin paljon vaivaa näihin juttuihin, niin you. Mä kerron teille mun yksityiskohdista, halusitte te kuulla niistä tai ette. Näettekö te? Siinä on puuta. Siinä on puuta. Kattokaa. Mitä tässä on? Puuta! Stanley on yhdessä kohtaa munkaan aivan samanlainen. Kumpikin meistä vihaa maanantaita. Mä vihaan maanantaita niin paljon, mä teen biisin siitä, että mä vihaan maanantaita. Okei, mut jatketaan. Kaikki ovet on kiinni. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Okei, eli meidän pitää mennä nyt konferenssiin. Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Hei, anna mun painaa nappuloita. Mä tykkään painaa nappuloita. Mä painelen varsinkin tosi paljon ihmisten nappuloita nykyään kaikista eri asioista, niin että niitä oikeesti ihan suunnattomasti. Ai, graafinen virhe! Ei oo mun taustaks graafisia virheitä, näettekö te, siitä näkyy läpi? Ei pitäis näkyy läpi, mut siitä näkyy läpi. Tosiaan pelataan solitaireja. Stanley clicked on literally every single door in the office, because he doesn't pick up well on cues from his environment. No anna mä nyt klikkailen. Mä dikkaan klikkailla, hei. Plus tää on videopeli, literally kaikkea pitää kokeilla. Paitsi huomastelua ja itse murhaa, niin kuin Petri Nykät sanoo. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door. Tän mä muistan. Mitä? Siis mitä? Sä sanoit, että mun pitää mennä oikealle, eks niin? Hyvä. Yes, it was. No, perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Ei, kun mä halusin mennä tänne oikealle, koska se oli mun tietoinen päätös mennä oikealle. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Niin. No mut hei, you. It's possible that this is why everyone left. Kaikki lähti mun takia, ja se ei olisi mikään yllätys. Kaikki vihaa Deataa. But at last, he'd had enough of the amazing room, and took the first open door on his left to get back to business. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Kuuluisiko tuossa olla niinku lasia vai miksi noi leijuu tossa paikallaan? Mun unelmat on Plant Life, Pollution ja Talk Radio. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Mä sanon, että mä noudatan tätä niinku mun piti noudattaa, niin mä nyt noudatan tätä silleen. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's Okei, mennään ylös. Selvä. Ylös. Ai vähän muuttu tää laatu täällä näin. Niin, kaikki työntekijät on tuolla paskassa perustoimistossa ja pomot on täällä niinku, kattokaa, tää on kunnon $1 000 000 asunto. Executive path. I got the feeling money is for stealing, but it's yours of course, so that's a lovely purse. Mennään nyt tän tarinan mukaan, katsotaan noin myöhemmin. Vittu mikä taulu. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Managerin toimisto! Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number. 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Siis mistä
Mä voisin tietää, että toi PIN-koodi on 2845. Mutta oikeesti, minkä takia tää on näin korkea tää huone? 2845. Joo. 2845, ei. Forgot, Hey. but it turns out that the panel's emergency override kicked in, and the door just opened all by itself. And Stanley led the hell along with the story. Vittu, mä oon niin idiootti, että peli piti korjata mun tilanne, koska mä oon niin tyhmä, että mä en saa kirjoitettua tohon näppäimistölle oikein sitä asiaa. Hei, alright! Sprite! Mennään alas. Mä en muista, oliks tätä siinä alkuperäisessä pelissä, suoraan sanottuna. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question Koska would not Stanley go oli unanswered lammas. for long. Ei mulla olisi taas vaihtoehto mennä takas ylös. Mut mä oon sanonut, että mä menen tälle eka... Mä haluan tietää, Stanley mitä tässä walked niinku... straight ahead through the large door Mind that control led facility. mind control facility. Mä haluaisin mennä tonne, missä lukee escape. Mut mennään nyt tätä oikeeta reittiä ekaa kertaa. Musta tuntuu, että mulla ei ole paljon muuta vaihtoehtoa kuin painaa tätä isoa nappulaa. Jonka jälkeen mut todennäköisesti aivopestään, mut media on muutenkin aivopessy, että kaikki on valmiiksi. Ja mikään ei ole oikeeta, ja elämä on simulaatiot, joten millään merkitystä. The Mä painan lights sitä silti. rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Mä veikkaan, että tässä on noin 10 teratavua homopornoa. Painetaan nappulaa. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the Missä- number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley... Oh my god, one of tää on ollut them, massastriimausoperaatio totally monitored in homopornosta. this place where freedom meant nothing. Sehän tekee tästä ihmisten katoamisesta vielä isomman tragedian. Kuvittele nyt, mitä 1000 kanavaa homopornoa. Nyt ei oo mitään. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No, tervetuloa oikeeseen elämään. Meitä kaikkiin manipuloidaan koko ajan olemaan tyytyväisiä meidän omaan asemaan. En mä tiedä, tarvitseekseen tämmöistä jäätävää mielen uudelleen ohjelmointijärjestelmää. Sä tarvitset sen sosiaalisen median, mikä on kyllä teknisesti basically tää sama asia, mutta vaan niinku sun kännykäs. No. He refused to believe it. He couldn't Mä en accept usko! his own life Mä en in someone else's hyväksy control. tätä kohtaloa. Never. It was unthinkable. Never! Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? Niin, en mä oo sokea maailmalle. Mä tiedän mitä The heart tapahtuu. of the operation. Controls labeled with emotions. Mind control status Or offline. sad or content. Walking, eating, Ei voi laittaa päälle. working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another Okei, human life. meidän täytyy nyt For he tuhota tää would laitteisto. dismantle the controls once and for all. Okei, miten mä teen sen? Siis vitsi, mun tekis mieli painaa näitä nappuloita, mutta niinku, mä tiedän, että mä en saa painaa niitä nappuloita. Joten niinku, everything is cool. Mä teen mitä sanotaan. Mä olen orja. Mä olen lammas. Mä olen mieletön. En mä keksi enempää. Mä en oo hyvä tässä YouTube-jutussa. Mä en oo tehnyt tätä vielä kauhean paljon. Mulla on vasta muutama video takana, joten bear with me siinä, että mä saatan olla välillä vähän huono mun juttujen kanssa. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything. No mut toi, it stood for. hold up. Okei. Mut teknisesti niinku, mehän oltiin onnellisia, joten onks sillä oikeesti niin väliä, että joku vaan oli päättänyt sen etukäteen, että me ollaan onnellisia?
haittaako se? Niinku, tarvitaanko me oikeesti vapaata tahtoa, jos me ollaan happy? Ai kaikki oli eri mieltä, okei, selvä. Muutan mielipiteen. Okei, painetaan pois päältä. Mutta eikö tää toisaalta ollut valmiiksi pois päältä? Blackness. Blackness. And a rising chill of uncertainty. Was it over? Voitettiinko me tää peli? Yes. He had won. He had defeated the machine. Unshackled himself from someone else's command. Kone! Freedom was mere moments away. And yet, Me ollaan vapaita! even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers Stanley ei gone? kiinnosta v***kaan kuinka monta jäljellä olevaa pulmaa tai tehtävää on. Me ollaan vapaita. But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him. For it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Mä halusin vaan olla Had iloinen. not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do. Oikeesti, or tää on ainoa oikea ratkaisu. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Fuck kaikkien mysteerien selvittäminen ei ole meidän ongelma. Antaa muiden selvittää. Jos mä oon kattonut tarpeeksi leffoja, niin se päättyy aina samalla tavalla. Sille tyypille käy jotain paljon paskempaa kuin jos se olisi vaan poistunut tilanteesta. Joten nyt me tehdään niin. Me poistutaan tilanteesta. Breeze upon his skin. A feeling of liberation. Me ollaan The vapaita. immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Beat the game! Hei! Jos sä tykkäsit tästä videosta, muista ehdottomasti painaa tähän videoon peukkua, koska me vedettiin tää peli läpi ja tää oli aikamoinen tarinallinen kokemus. Mä opin tästä niin paljon uutta ja mua niin kun, mä sanoisin, että mun niin kun... Okei, me pitää aloittaa tää pelipelaaminen. Missäkään niin kun järjestyksessä me nyt lähdetään ratkoa tätä pulmaa? When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. En mene vasemmalle. Minä menen This was not oikealle. the correct way to the meeting room. Niin, mä and tiedän. Stanley knew perfectly well. Perhaps he wanted to stop. Mua ei kiinnosta mitä sä sanot, koska mä olen menossa tänne, mulla on oma vapaa tahto. Wow. Ja sä et pysty Yes. päättää siihen, mitä This minä room teen. Kun täällä was a minä beautiful kävelen room, ja minä but tulen because it menemään had nyt to tänne business, taas. Stanley Haista took the vittu first narratori, open door ole on his hiljaa, left. koska minä olen täällä ja minulla on oma tahto. Vasemmalle. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. En mä halua mennä tonne vielä. Mä sanoin, että mennään aina ensimmäiseen juttuun. Me mennään nyt alas. But Stanley didn't want to go back to the office. Niin, en mä He haluakaan. wanted to wander about and No get tot- even further Hei, off track. hei. So now in order to get back, he needed to go, from here it's, left. Left. Siis suoraan sanottuna, jos te olette yhtäkkiä löydätte, että olette teidän työpaikan ainoa ihminen, niin kuin mä oon täällä tällä hetkellä, niin ette te voi sanoa mulle, että te ette kävisi tutkii paikkoja. Kuka ei kävisi tutkii paikkoja? No okei, siis niinku, en mä nyt menisi ehkä tutkii paikkoja, minne te ette muuten saa mennä, koska, you know, tallentama kameravalvonta. Oh no, no, it's to the right, my mistake. Mä säikähdyn. Mä en halua mennä sinne, minne sä sanot, että mun pitää mennä. Mut mulla nyt on vaihtoehtoja, koska sä et päästä mua tonne No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What was I thinking? Niin. It's clearly... Oh dear, would you hold on for a minute, please? No, kerro, minne mun pitää mennä. Now, let's see. We went down right, left, down, left, right. Yep, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. Ei.
Eiks mä voi Hei, hold up, tässä ei nyt ole mitään järkeä muuten. Minne toi menee toi ovi? Fuck, mulla on taas täällä. En mä halua tänne näin, tää oli... No. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okei, mä laitan silmät kiinni. Onks tässä joku näppäin, missä mä saan silmät kiinni? Who am I kidding? It's all rubbish now. The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. No, hey, come on, man. Suppose we don't wander so far off track, hmm? Okay, from the top. Tuleeks tosta toi sama juttu, jos mä toistan tän uudestaan? When Stanley... Wait. No, I restarted. I swear I definitely restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Oh, did something change? Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move the story somewhere or... Hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. Okay then. It's an adventure. Come, Stanley. Let's find the story. Okei, tää on nyt seikkailu. Minne meidän pitää mennä ekana? Mennään missä on tarina? Haloo? Tarina? Missä olet? Tule tarina tänne näin. Me tarvitaan meidän tarina takaisin. Tarina täällä. Ei oo tarina täällä. I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the game again? Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this. Ei, me kierrettiin koko homma. God damn it. Ai sä taas restarttasit mut. Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? Okei. Taaksepäin. Mä en leikit muista, onko täällä muuttunut mikään. Aha! I knew you'd miss something. Joo, tää on eri paikka kyllä. The story. Here it comes. No, wait. Never mind. Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps. Now this... Well, I'll be honest. I don't recognize this place at all. En mäkään. Is this the story? I don't think so. I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building. Is that correct? Do you remember, Stanley? Well, do you know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this? You win! Congratulations! Me voitettiin! I know you put in a lot of hard work, and it really paid off. So, good job. Oh, no, I don't feel right about this at all. We both know you didn't put in any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay, I'm getting weirded out by whatever this place is. I don't care what might happen this time. I have to restart. Ei. Come on, mä olisin ollut tutkia tota. All right, I've got a solution. This time, to make sure we don't get lost, I've employed the help of the Stanley Parablea adventure line. Just follow the line. How simple is that? Noniin, meidän täytyy vaan seurata tätä viivaa. Tämmösen mä haluan mun omaan oikeeseenkin elämään. Viimeksi meidän piti mennä tonne. Oh god, siis kuinka paljon tässä on näitä loppuja vaihtoehtoja? Tässä on ihan tajuttomasti näitä. Solitaire. Niin, ei saa pelata työajalla solitairea. You see, the line knows where the story is. It's over in this direction. Onward, Stanley, to destiny. Though, here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Minkä takia tää kiertää tää viiva? Is the story of no destination still a story? Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into being via the very manifestation of the nature of life itself? Täällä meidän narraattorilla on eksistentiaalinen kriisi tällä hetkellä. For a minute, just stick with me. Now we can both agree that the nature of existence is in fact a byproduct of one's subjective experience of that existence, right? Okay. Now, if my experience of your existence rests inside of your subjective experience of this office,
Is this office, in fact, the skeleton of my own relative experiential mental subjective construct? Whoa. Hang on. That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Mä en ymmärtänyt puoliikaan, mutta okei. I was going with all that. You know what? I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood. Oho, yes! Me mennään nytten portaita ylöspäin. Me mennään nytten portaita ylöspäin. Me mennään nytten portaita ylöspäin. Me mennään enää portaita ylöspäin. Me mennään käytävään nytten eteenpäin. Me mennään huoneelle oikealle nyt taas. Me mennään vasemmalle ulos ainakaan. Nyt mitä vittua nää sanat on nyt taas. Me mennään ovesta sisään, me mennään toisesta ulos. Me mennään sinne tänne tonne, mikä lopputulos. Grace sanoo pomo, painu vittuun homo. Ja, en mä keksi enempää. Ta-ta-ra-ra-ra-ra. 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 Mä lopetan nyt ensimmäistäkään. Minne vittuun mä oon menossa, mä en tiedä. Mun ei pitäis laulaa mukaan. Okei, anteeksi, mä olin laulun keskellä joo, mut niinku joo, ja yes, mitä? Mä en kuunnellut yhtään mitä ton narraattori sanoi äsken. Wait, what? We're back at the office? No. Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell? En minä tiedä. Ei, me ollaan täsmälleen samassa paikassa kuin missä me aloitettiin. Ja me ollaan... No, Line, how could you have done this to us after we trusted you? After everything we've been through, well, I can't take this anymore, to hell with it. Restart. Varovaa kaikille! Meikäläisen nimi on taas jälleen kerran Heitä, kuten varmasti tästäkin videosta näette. Tällä kertaa me ollaan pelaamassa peliä nimeltä Stanley Parablea Ultra Deluxe. Jos joku ei tiedä, niin tää on jatko-osa pelin nimeltä Stanley Parablea. Oltiinko me äsken jossain? Mulla on ihan ajatus. Ihan me oltais äsken oltu jossain. Oh well. You know what, Stanley? I say forget the adventure line. What's it ever done for us? Niin, We're intelligent people, right? Vittu tosta adventure lineista. Story. Something exciting, daring, mysterious. Ooh, this all sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? Joo, mennään tonne. Venää, mun pitää nyt tehdä eri päätöksiä kuin mitä tää narraattori sanoo meille, mut nyt mä menen vaan sen mukana. Now, yes, this is exciting. Just Wow. me and Stanley forging a new path, a new story. Well, it could be anything. What do you want our story to be? Go wild. Use your imagination. Whatever it might be, Stanley, I'm ready for it. Siis, saaks mä päättää? Gay porn. Stanley Parable. Gay porn. Se on mitä mä haluan tältä seikkailulta. Se on mitä mä ansaitsen tältä seikkailulta, koska mä oon käyttänyt 5 vuotta siihen. En mä avasta aivan peliä. En mä saisin sen minun achievementin, mutta mä en saanut sitä achievementin, koska peli on paska! Tää on aika mielenkiintoinen seikkailu tosin. I am having so much fun. Oh, no, not you again. Stanley, I'd also like to veto the line from having any role in our awesome new story. No lines or monitor rooms. Just don't acknowledge it. We should be fine. Okay. Ei katsota sitä. Ei katsota sitä. Mä kieltäydyn katsomasta sitä linjaa. En kato. Sä et oo olemassa. Sä oot vaan sosiaalinen konstrukti. Noniin, sinne se menee. Ah, a choice. We get to make a decision. Yes. From here, the story is in our control. How important we mustn't squander the opportunity. In fact, I believe I need a minute to think here. Just walk in circles for a minute. Okay, so I know that each door has to lead somewhere, which means that somewhere the place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here. And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin. So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Another victory for love. Come, Stanley, our destiny awaits. Täh?
Siis mä en ymmärtänyt tossa logiikasta yhtään mitään. Mä oon mennyt tänne. What? The confusion ending. Oliks tää loppu? Hei, penaa. Wait, ei mä... Hold up, what's this? Mitä nää loput on? The confusion ending. You're telling me Missä kohtaa me that's ollaan? what this is? It's all one giant ending? And we're supposed to restart the game, what, eight times? That's really how all this goes? It's all... Mä tykkään tää spoilaa vaan legit, mitä tässä So now, tapahtuu. according to the schedule, I restart again. Then what? Am I just supposed to forget? Well, what if I don't want to forget? Niin, mitä se My haluaa? mind goes blank simply because it's written here on this thing, wall. Well, who consulted me? Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this? Is it really... No, it can't be. I don't want it to be. I don't want the game to keep restarting. I don't want to forget what's going on. I don't want to be trapped like this. I won't restart the game. I won't do it. I won't do it. I won't do it. And the timer stopped? Does that mean, did we do it? Did we break the cycle? The, whatever it is that made this schedule? How would we even know? Will someone come for us? Will something happen? En mä tiedä. So, En mä tiedä. Legit mä en tiedä. okay. I guess now we just wait. Niin. You know, I suppose in some way that this is a kind of story, wouldn't you agree? I'm not quite sure if we're in the destination or the journey, though they're always saying that life is about the journey and not the destination. So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime, if you... What? Okei. All of his co-workers were gone. What could it be? Ei, meidän narratori on Stanley taas decided to go to the meeting oma room. tylsä Perhaps he itsensä. simply missed a memo. Okei. New content. Mut mitäs mä menen tonne Ei, mä en jaksa pelata. Me ollaan pelattu tätä endingiä yli 20 minuuttia. Mä en todellakaan nyt Ei, voinko mä menen tänne vasemmalle? En. Mä haluun tän uuden contentin. Oh, new content? Ei! What does that mean? Hey. New content. Minne me mennään? Okei. Hello, and thank you for playing the Stanley Parable Ultra Deluxe. As you may know, the Stanley Parable was a video game released in 2013. Mulla tulee on ihan home sikana computers. mieleen Portal tästä. After receiving critical and commercial success, it was expanded upon in 2022 with the Stanley Parable Ultra Deluxe, a reimagining of the game for consoles and home computers. Tää peli tuli 2022. The Stanley Muuten hyvä. Parable Ultra Deluxe features exciting new content that broadens and expands the world of the Stanley Parable, delighting audiences the world over. Miksi tästä tulee sikan mieleen Portal? Please, step inside and see what thrilling new adventures await in the Stanley Parable Ultra Deluxe. Oh, well, this sounds delightful. I'm very excited to see the thrilling new Ultra Deluxe content. No mäkin haluan nähdä kyllä joo. Okay, so far it's an elevator. Nothing special yet, but I'm sure it's just the beginning of a mesmerizing Mä tykkään adventure. tästä, että tästä narraattorista tuli nyt mun niinku kaveri tähän mun seikkailuun. Se ei kerro meille mitä me tehdään, vaan se on vaan niinku Is it messis. broken? What's going on here? Should we be moving somewhere? Oh, there we go. All right, finally, at long last, it's on to the new content. Yes! I've never been more ready. Let's do it. Mä legit unohdin jo täysin mitä siinä taulun luki siitä confusing endingistä. I have to say, initial impressions of Stanley Parable Ultra Deluxe, mostly tedious. It's as if oh, okay. Let's see the content. Give me the content, Stanley. En mun tarvitsi puhua tässä videossa. Tää narraattori on nyt meidän uusi let's playaaja. Mä voin olla vähän hiljaa. The jumps are... All right, let's see. It's
The jump circle? Taiks mennä... Oh, mä saan hypätä! Huh! Yes! Siis alkuperäisessä pelissä ei pystynyt hypätä. Tässä pystyy. Game of the Year 10/10. Best game ever. Nollat hyppyä jäljellä. Yes! Is that it? Surely that's not all the new content. There has to be something else, right? Goodness, another elevator. Stanley, I have to say, initial impressions of this game are not positive. It's just elevators and jumping. Is this what passes for exciting new content? If this is new content, then I could just read you the whole dictionary. There's 20 hours of new content right there. Hell, I could count to 30 trillion. You could put that on the box. The Stanley Parable Ultra Deluxe, now with over 1,000 hours of new content. And oh wait, there's more. Very good. Yes. Okay. No niin, hyvä. I knew there had to be something else. Let's see it. I'm ready for whatever it is. Okei, mitäköhän täällä on? Thank you for playing the new content. That's it? You've Okay. got to be kidding me. You see, Stanley? This is what happens when greedy video game developers with no respect for their fan base rush a cheap expansion to market for no reason other than to make an easy dollar. And don't get me started on the level of craftsmanship that's gone into it. In fact, I'm looking right now at the game's achievements, and it's hard to believe one of them actually says, "Test achievement, please ignore." What quality assurance department signed off on this? I'm infuriated and I'm offended, and I intend to find these people on Twitter and hold them personally accountable. It's my fault, Stanley. I built up too much anticipation around the new content, I'm afraid. It could never have lived up to such expectations. If you're still with me, why don't we just reset the game and we'll try to get back to what the Stanley Parable is really about. No frills, no gimmicks. Just you and me having a great time together like always. What do you say, friend? Se kutsui mua kaveriksi! Oh my god, mulla on eka kertaa elämässä kavereita. Wait, ei... Tää näyttää vähän erilaiselta kuin... Nyt musta tuntuu, että me ei aloitettu nyt ihan samanlaista kuin aiemmin, hei. Joku on vähän off. Jos mä katon näin, niin sit kaikki näyttää hyvältä, mut niinku... Tää näyttää ihan samalta. Okei. Siis mä just taisin, että me ollaan kirjaimellisesti vielä siinä ekas lopussa, mikä niinku poikkesi siitä alkuperäisestä pelistä. Tää on kestänyt yli puoli tuntia. Psst! Stanley! Come over here! In the vent! I want to show you something! Mut mä haluan mennä tänne. God damn it, man! Osaa Okei, mä menen tänne. Coffee nut. Pitääkö mä mennä pitää mennä alas? Okay, you remember how cheap and unsatisfying the new Ultra Deluxe content turned out to be. No joo, olisi vähän leimi kyllä, pakko sanoa. And how much better the Stanley Parable used to be. Niin. So I made something special and tucked it away here where the game's developers won't find it. Just Damn! our little secret. Take a look. Okei, eli tää on nyt se uusi Stanley Parable niinku next level content. I call it the memory zone. It's where I've been storing all my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life whenever I want. Experiences like the launch of the Stanley Parable on PC. Tää on kyllä oikeasti mielenkiintoista pelaa peliä, missä mulla ei mitään käsitystä, että mitä tulee seuraavaksi. Ei mitään. You see, Stanley, doesn't the memory zone remind you of how wonderful Stanley Parable was before it was sullied with a cheap re-release? Remember back in October of 2013, when the game originally launched? Back then, video games had integrity. Back then, it all meant something. Oh, the waste. Tää on kyllä aika siisti, pakko sanoa. Niin, oh my god, fuck okay, nyt tää on pilalla. Mä en saanut tätä achievementtia, mä en pelannut 5 vuoteen, mä en silti saanut tätä paskin peli ikinä. Fuck this shit, I'm out.
Mä tiedän, mä raivosin äsken, mutta mistä mä pääsen pois täältä? Mä en pysty mennä eteen! Miten mä pääsen pois täältä? Okei, mä jatkan. Mä rauhoitun. Mä rauhoitun, mä jatkan. Mä en suutu enempää tosta. Mut mä oon 5 vuotta venasin! Je suis dans la mémorisation, c'est sur la pluie de l'eau, et je n'attends. Onks tää se Ruotsiin sijoittuva kauhuelokuva? And over here is where I keep reviews of the Stanley Parable. Like the stunning triumph of games journalism. 10 out of 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, "Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game ever created." Did you hear that, Stanley? Every game ever created. That's how grand and all-encompassing the original Stanley Parable was. It was literally every game ever created. It was Skyrim, it was Persona 3, it was all of them, and now it's nothing. It's no games at all. It isn't even the Stanley Parable anymore. It's just a husk now. A lifeless husk with an hour of new elevator content. How they've massacred my boy! Hei, tuolla on nappuloita! Here's another moving passage, this time from GameSpot.com. The Stanley Parable is both a richly stimulating commentary on the nature of choice in games, and one that offers some of the most enjoyable, surprising, and rewarding choices I've ever been confronted with in a game. 9 out of 10. Don't you get it, Stanley? The game was perfect. It didn't need anything else. It People didn't play need games because new when they- content. It just needed to be left alone, to spend the rest of time collecting dust in the hallowed hall of beloved video game memories. Mut minä, haluuks mä nyt... Ei, no mä oisin halunnut mennä tänne, mut en mä voi mennä tänne, kun tässä on noita laatikoita edes. The Serious Room. Preparing Snake Allsay. Okei, mun täytyy mennä takaisin siis. These were simpler times, Stanley. Yes, But nyt mä I pääsen tänne wouldn't näin. give to go back, to have it all over again. Wait, hang on. I don't recall this part of the memory zone before. No. What's this? What's down here? No niin, sitä mäkin oon ottamassa täällä kuule selvää. Täällä on cold drinks. Aika halpaa. $1.25. Oispa mun limuu. Mulla ei limuu. Oh no. Oh God, no. Stanley, it's a collection of reviews from Steam, the online video game distributor. I haven't looked at these in years. I can't even imagine what's been collecting down here. Surely these reviews were glowing as well, weren't they? Steam-arvostelut aina parhaat. Oh my god. Honestly, I could not be bothered to play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny, with his humor and dialogue proving to be more irritating than entertaining. Unfunny! I'm not trying to be funny. I'm trying to make a serious work of art. I suppose I could write up a handful of gags to insert into the Stanley Parable, but the game is already such a densely layered web of profound philosophical insights that I can't even imagine where I'd have the room to stick them. Kuka sammutti valot täältä? Okei, mitäköhän täällä on? Steam-arvosteluja. Mun tulee vieläkin ihan sikana mieleen jostain syystä Portal. Se on varmaan itse asiassa tää fontti varmaan, mikä aiheuttaa sen, että tulee meidän Portal, koska tulee aparatura mieleen tosta. Okay, let's see what this one says. While the idea for the game is good, for someone who prefers non-linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley? I'm not preachy, am I? You can tell me if I'm preachy. Honestly, you can. Oh, goodness. This is actually quite shocking for me. Well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I cut from the game to get it to feel as light and airy as it... Well, I always thought it did. But maybe it wasn't. Oh dear. Niin. Joskus vaan niinku meille selviää, että se mitä me oletetaan itsestämme ei ole ehkä sitä mitä muut näkee. I feel like a failure. Like I let these people down.
Perhaps the Stanley Parable isn't quite as sterling as I always remembered. Kyllä ei. Älä huoli. Älä ota itseä Steam-arvosteluista. Koska niinku Steam-arvostelut on vähän niinku perseenreikä. Siis mä en muista, miten tää sanalasku niinku loppuu, mut joo. Steam-arvostelut on vähän niinku perseenreikä. Jotain. What's this one got to say? You constantly have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations of what's happening. I wish there was a skip button. A skip button? Well, yes. Yes, I think we can do that. If I'm truly too preachy, then maybe letting you skip ahead for just a moment, surely it couldn't hurt. Not if it means we can strike these negative reviews from the record. Only positive reviews of the Stanley Parablea. That's my motto today, and it's always been my motto. I'd do anything for the customer, Stanley. Yes, a skip button we shall have. Okei, me saadaan skip-nappula. Nice! And here it is. Go ahead and give it a shot. I'll pop you forward in time so that the second my incessant droning starts to bore you, with just the push of a button, you'll have zipped right past it. It's what the players have been asking for, and I'm very proud to have delivered. No more listening to me rambling on and on and on. No. The Stanley... Oh, you're back, you see? You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long, rambling monologue full of unnecessary verbal flourishes and ruminations on the nature of choice in video games. Of course, I happen to believe it was perhaps one of my more profound ruminations. Not that, of course, you need a skip. Well, there's sport. You really did catch me fuck you, didn't you? But that's the power of the button. The minute I start to go off on a thoughtless display of self-absorption, it's right. Okay, welcome back, Stanley. Now, I should say that the amount of time the button is becoming longer and longer. That last one was, well, I want to say maybe 30, 45 minutes. Stanley, please don't push the button again. It's been 12 hours. You've just been frozen there. I don't know why the skips are getting longer, but they're... Oh, Stanley, you're back. You're back. Oh, my goodness. I have someone to talk to again. Stanley, I think it's been a week. Or 2 weeks. I'm a asshole. Oh my god, se on aivan yksin siellä. God damn it. Hello, it's you. You're here again. Welcome. I have had time to think about you and about us and about everything we've been through. I've had so much time. I'm a dick. Ah. Okei. Se on vaan poissa. Mikä toi ääni on? Palovarotin. Kello kai käy enää. Käy hermoille toi palovarottimen piipitys. They didn't understand the game was never meant to be funny. It was meant to have a point. It was meant to speak to the human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed their teeth and Joo. Mitäkään käs mä en paina tätä nappulaa? En mä mennä niin kauan. The end is never the end, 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 is never the end. It's loading. Jesus Christ. Musta tuntuu, että me ollaan veden alla, koska niin. Oh god. Yeah. Okay. We are absolutely fucked. Hei! Valoa! Vapautta! Päästäänkö me pois täältä? Ei päästä. Painetaan skip-nappulaa taas. Skip. Ja siis kuinka monta tuhatta vuotta tästä on mennyt, kun me aloitettiin skippaamaan? Musta niinku... Kauan kasveilla kestää kasvaa? En mä tiedä. Okei, skipataan.
Where did my plants go? Mä en tykkää tästä enää. Tää ei oo enää yhtään kivaa. Hei. Hei, mä en tykkää kyllä tästä äänistä nyt niinku. Pois. No, saadaan me vielä skipata. Musta jotenkin tuntuu, että toi skippinappula ei ehkä enää liiku. Me skippattiin sivilisaatio kokonaan! Nice! Ei sit varmaan haittaa skippais vähän lisää. Goddammit, se ei toimi. Me ollaan vapaita. Me ollaan vihdoin vapaita. Tai siis te ootte vapaita ja Stanley on vapaa. Mä en oo vapaa, koska mä en pääse pois täältä, mut niinku... Niin. Mä haluaisin kyllä vielä skipata ton, mut niinku... Ehkä me matkataan tuntemattomuuteen ja... Tuntemattomaan ja... Katsotaan mitä elämä tuo meidän eteen. Alkaa... Mä just sanoin, että nyt tässä alkaa alusta. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Oliks toi se loppu? The new content. Mun neonkylttigeneraattori näyttää paremmalta. En haluis leveillä, mut haluan leveillä, koska te ette antanut mulle saatana achievementtia, hei! 5 vuotta on paljon aikaa käyttää siihen, että et sä käytä aikaa sen pelin pelaamiseen. Oh good, you noticed my sign. Yes, I have something very exciting to show you. Sä et oo vihainen mulle siitä, että mä pistin kirjaimellisesti sun odottaa yksin siihen asti, että sivilisaatio on loppu. Okei, cool, hyvä. Hyvä, että ollaan samalla kartalla siinä että ei mitään murhahommia tai mitään vastaavaa. Joo. Hei, mä olisin esittelyn tästä uudesta kontentista. You see, Stanley, I've been reflecting on the Stanley Parable and about how roundly disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. Niin, onhan tää on nyt vähän lame. Parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra deluxe nonsense. I say we take it one step even further. Which is why I'm very proud to announce for the first time ever, the Stanley Parable. You know what? Eiköhän tää tarpeeksi pitkä video tällä kertaa. Hei, jos sä tykkäsit tästä videosta ja sä haluat nähdä, kun mä pelaan tän loppuun, niin heitä ehdottomasti peukku tähän videoon. Mä oon kuvannut tän pelin jo kokonaan loppuun asti ja mun on tarkoitus julkaista nämä videot tosi nopeeseen tahtiin. Eli heitä peukkua ja kommentoi mulle alas, jos sä haluat, että mä julkaisen seuraavan osan mahdollisimman nopeasti. Mut hei, siihen asti kun me nähdään ensi kerran parissa, mun nimi oli taas jälleen kerran Deata. Toivottavasti sä tykkäsit. Jos et sä vielä tilannut mun kanavaa, muista ehdottomasti tehdä se nytte. Ja paina samalla kelloon, niin saat kaikki ilmoitukset mun uusista videoista. Mut hei, me nähdään taas, moi! Ja mulla ei oo tässä videoa, koska mun kirjaimellisesti mun kameran piuha hajosi just ennen kuin mä olin kuvaamassa tätä.